Tervetuloa mun puolesta. Mä aloitan esittelemällä meidän johtoryhmän jäsenet. Meillä on tapahtunut muutamia muutoksia, niin tiedätte, ketkä nykyään toimii F-Securen johtoryhmässä. Eli aloitetaanpa täältä minusta katsottuna oikealta, eli meidän talousjohtaja on Sari Somerkallio. Henkilöstöjohtaja Kitta Virtavuo. Our Chief Product Business Officer, tuotejohtaja TL Viswanathan. Teknologiajohtaja, Chief Technology Officer, Toby White. Palvelujohtaja Mikko Kestilä. Ja yrityssuunnittelujohtaja Antero Norkio. Ainut henkilö, joka ei valitettavasti päässyt paikalle, on meidän myyntijohtaja Firas Azme. Hän on Kaliforniassa ja ei ole päässyt valitettavasti perhesyistä paikalle. Sitten toinen asia liittyy meidän yhtiön visioon. Me ollaan puhuttu paljon tässä viimeisen 2 vuoden aikana siitä, että meidän visionamme on tarjota kuluttajille kaikkein paras tietoturvakokemus. Ja se on vähän tällainen esoteerinen, vähän vaikea asia saada kädet sen ympärille, että mitä tarkoittaa tällainen kuluttajatietoturvakokemus, että mistä on kysymys. Niin katsotaanpa tässä ihan aluksi video, joka antaa sellaisen pienen käsityksen siitä, mikä voi olla tulevaisuus ei niin kaukana tästä päivästä. Olkaa hyvä. Ready? Love you. Ben, love you. Yeah, yeah. Love you so much. Good morning, Leo. Let's go through today's agenda. The soccer shoes you ordered for Ben will be delivered at approximately 14:26 today. In addition, I have some important information to share with you. Your credit card information was discovered in a recent leak. However, there's no need to worry, as F-Secure has already blocked the leaked card, ordered a new one, and updated all the necessary information. Cool. Thanks. Please take a moment and approve that grocery list purchase I've reminded you of like 100 times okay, before. Okay, I'll do it right now. I can protect you from malware 24/7, but when it comes to keeping the fridge full, you're on your own. Thank you. Oh, you received 2 new matches on Flutter this morning. Want to check them out? Yeah, sure. My analysis shows that the images of one of the women, Monica, have a 99.375% likelihood of being computer generated. It's possible that this profile could potentially be a scam. I recommend proceeding with caution and focusing on your other match. Okay. Speaking of love, I've noticed that your son's web search history seems to be focused on ladies. I hope you don't mind me mentioning this, but it seems like you two still haven't had the talk. As a friend and virtual assistant, I understand that it may be an uncomfortable topic to discuss, but it is. Can we just block the websites? Well, technically I can, but I'm not sure if that's the best approach to address this delicate matter. Just block the websites. Okay. I'll block them. Oh, by the way, also block the aubergine and peach emoji. Just to be safe. Tässä nyt näytettiin, miten tietoturva itse asiassa alkaa tavallaan sulautumaan siihen meidän internetin hetkiin, missä me liikutaan. On se sitten viestittelyä tai deittailua tai selailua netissä tai ostosten tekemistä. Tästä on kysymys. Ei enää niin, että ajatellaan vaan, että ainut tapa toimittaa tietoturvaa on se, että henkilö lataa itselleen tämmöisen sovelluksen ja sitä kautta tietoturva toteutuu. Itse asiassa sovellus on edelleen yhtä relevantti kuin aikaisemmin, mutta näin se näyttäytyy niissä hetkissä, mitä ihmiset arjessaan tekee. Ja me teetettiin tämä video meidän viime toukokuussa olleeseen globaalin kumppanitapahtumaan, ja silloin sitä pidettiin vielä vähän futuristisena,
Mutta nyt kun ajattelee, miten nopeasti nämä AI-pohjaiset ja generatiivisen AI-ratkaisut on edistyneet, niin tähän alkaa olla jo melkein niin kuin tätä päivää, että voi olla tällainen puheohjattu AI-pohjainen assistentti. Sitten mä teen yhden korjauksen. Luonnollisesti meidän markkinointijohtajamme ei myöskään päässyt paikalle. Hänellä on tämmöinen offsite-kokous tiiminsä kanssa. Hän on Richard Larcom, eli mä otan siitä tagin. Mutta jospa mennään eteenpäin. Eli ne keskeiset teemat, Pertti Ervi jo kosketti näitä, minkä parissa me tehtiin kovasti töitä viime vuonna. Niin tämä oli niin kun se, vuonna 2022 me jakauduttiin meidän yritystietoturva sisaresta tai veljestä WithSecuresta, ja se oli suuri muutosten vuosi. Viime vuosi ei oikeastaan jäänyt tässä mielessä yhtään jälkeen, että meillä meni valtava määrä työtä ja energiaa siihen, että me luotiin se täysin itsenäisen yhtiön niin kuin kyvykkyys kaikissa mielessä. Pertti viittasi jo tähän IT, henkilöstö, finanssi, tietoturva, peruspalvelualustat, kaikki. Niin siinä mielessä niin kuin uskallan täysin sanoa, että nyt se on tehty. Toinen asia, joka oli tietysti suuri, oli tämä Lookout Life-yrityskauppa. Eli me ostettiin USA-laisen Lookout-yhtiön kuluttajatietoturvaliiketoiminta. Tämä kauppa päätettiin touko-kesäkuun vaihteessa. Ja siinä oli oikeastaan hyvin samantyyppisestä transaktiosta kysymys, mutta vähän eri tavalla toteutettuna kuin mikä oli WithSecuren ja F-Securen tapaus. Myös siinä tapauksessa Lookout halusi sillä olemassa olevalla toiminnallaan ja toiminimellään tehdä nimenomaan yritystietoturvaa, ja he koki, että se on parempi, että tämä kuluttajatietoturvayksikkö myydään jonnekin, missä se on fokuksessa, ja se yhtiö oli sitten me. Eli tätä on nyt liikkeellä, että yhtiöt, jotka tekee sekä yritys- että kuluttajatietoturvaa, haluaa keskittyä vain toiseen, koska ne on kuitenkin dynamiikaltaan kovin erilaisia. Tätä kautta, tämän yritysoston kautta, meidän asema Pohjois-Amerikan markkinoilla, joka on muuten maailman nopeimmin kasvava tietoturvamarkkina, kasvoi merkittävästi. Toisekseen on viitattu näihin Tier 1, eli maailman suurimpien palveluntarjoajien tarjoamaa kasvumahdollisuuteen. Lookout Life oli siinä hyvin vahvassa asemassa. Ja sitten tällainen mobiilikäyttäjäkeskeinen tuotekehitys ja teknologia ja osaaminen oli heillä hyvin vahvaa. Ja tässä mielessä niin me saatiin todellinen niin kuin vahvistus meidän kyvykkyyteen kasvaa yhtiönä. Sitten meidän aikaisempi tuotetarjonta koostui monesta eri äpistä, joita käytettiin erilaisiin käyttötarkoituksiin kuluttajatietoturvassa. Me ollaan nyt yhdistetty kaikki yhteen ainoaan sovellukseen, jonka nimi on Total. Ja sitä kehitettiin, että se lanseerattiin kokonaisuudessaan helmikuun aikana viime vuonna, ja me ollaan siirretty meidän partnereita siihen uuteen maailmaan näistä erillisistä sovelluksista viime vuoden aikana, ja luonnollisesti myös meidän suora-asiakkaat, heitä on myös päivitetty tähän Total-tarjontaan erillisistä tuotteista. Ja siinä luonnollisesti tarjoamalla kokonaisvaltaisempi paketti palveluita pyritään myös siihen, että asiakasarvo nousee per asiakas. Ja sitten viimeisenä pointtina on se, että mitä pidemmälle vuosi eteni viime vuonna, sitä selkeämpää se oli, että kuluttajasentimentti oli melko heikko johtuen korkeista korkotasosta ja energiahinnoista ja epävarmuudesta geopoliittisessa ympäristössä varmasti, niin me nähtiin, että tässä suoraliiketoiminnassa uusmyynti ei edennyt hyvin, jota kautta me siirrettiin yhä enemmän meidän painopistettä niin kuin partneriliiketoiminnan suuntaan, ja sitten tämän yrityskaupan niin kuin myötä me laajennettiin sitä nimenomaan nyt tähtäämään myös kumppaneina näihin maailman suurimpiin toimijoihin, erityisesti ne suuret mobiilitoimijat. Tässä oli ne isot teemat viime vuonna. Tässä on sitten vuosilukuina. Mä aloitan siitä, mitä Perttikin jo mainitsi. Me ei päästy siihen tavoitteeseen, mihin meidän piti päästä liikevaihdollisesti. Me jätiin noin 4 miljoonaa siitä, pikkusen alle, jätiin noin 4 miljoonaa siitä, mitä me oltiin ohjattu, ja jouduttiin valitettavasti
tekemään sen takia tulosvaroitus. 130,4 oli meidän liikevaihto loppujen lopuksi, ja siitä Lookout Lifein lisäys tuli kesäkuusta alkaen, eli kesäkuun alusta joulukuun loppuun. Se Lookout Lifein liikevaihto on nyt myös tuossa luvussa. Meillä on noin 30 miljoonaa palveluiden käyttäjää ympäri maailmaa. Viime vuoden alussa niitä oli noin 6-17 miljoonaa. Meidän kumppaneiden määrä on noin 200. Niistä noin 140 on tällaisia laajakaista- ja mobiilioperaattoreita. Eli ne on toki suurin osuus, mutta nyt myös vakuutusyhtiö ja pankkeja on alkanut siirtymään tähän meidän kumppanijoukkoon. Oikaistu EBITDA oli 44,6 miljoona määrässä, niin kuin miljoona luvussa hieman enemmän kuin edellisenä vuonna. Mutta sitten niin kuin meidän liiketoiminnan globaalisuudesta, yrityskauppa lisäsi olennaisesti meidän vahvuutta noin kolminkertaisesti meidän liiketoiminnan Pohjois-Amerikassa. Kuten sanottu, se on maailman nopeimmin kasvava ja suurin yksittäinen tietoturvamarkkina. Silloin on merkitystä, mutta me ollaan hyvin globaali yhtiö. Meillä on asiakkaita yli 100 maassa. Meillä on henkilöstössä vuoden lopussa oli 47 eri kansallisuutta. Eli me ollaan kyllä aidosti niin kuin idässä Japanista länsirannikolle USA:han ja kaikesta siinä välillä meillä on toimintaa. Eli me ollaan hyvinkin globaali yhtiö. Noin 500 henkeä vuoden lopussa. Jos katsoo sitten taas niin kuin kanavakohtaisuutta, niin siinä ei tapahtunut muutosta yrityskaupan jälkeen. Eli me ja Lookout Life oltiin hyvin samantyyppinen. 80% myydään palveluita kumppaneiden kautta kuluttajille ja 20% suoraan. Siinä ei mitään merkittävää muutosta tapahtunut. Sitten jos katsoo maantieteellisten alueiden suhteen, niin siinä Pohjois-Amerikan painoarvo on noussut merkittävästi, jossain määrin myös Aasia, erityisesti Japani. Ja nyt sitten tänä vuonna, kun on heti tammikuusta alkaen Lookout Life mukana luvuissa, niin toi USA:n tai Pohjois-Amerikan painoarvo tulee nousemaan noin kolmasosaan. Mitä me sitten ratkaistaan? Mikä on se ongelma, minkä takia me ollaan olemassa ja mitä me halutaan yhtiönä ratkaista? Onko se relevantti? Ensiksikin niin kuluttajille tietoturva on hyvin vaikea asia ymmärtää. Ja me nähdään, että kuluttajien tietoturvan käyttö on aivan liian kapea-alaista. Että vaikka ihmisillä olisi käytössä jotain tietoturvaa, se ei kokonaisvaltaisesti sitä tarjoa. Se on monimutkaista, se voi olla niin kuin rajoitettu ja se voi olla myös sellainen, joka ottaa lainkaan huomioon, että minkälaista minun internetkäyttöni on tai missä mä just jollain tietyllä hetkellä olen. Se ei ota lainkaan sitä huomioon. Ja olenko mä esimerkiksi kotona vai jossain julkisessa verkossa, olenko mä Suomessa vai olenko mä Espanjassa, niin se ei ota tällaisia asioita huomioon. Niin meidän täytyy ymmärtää, miten me pystytään niin kuin mahdollisimman laajamittaisesti saada kaikki kuluttajat tietoturvan piiriin. Siinä on myös vastuu siitä, että me turvataan yhteiskuntaa. Toisekseen kumppanien osalta me niin kuin mietitään, että luodaanko me oikeasti meidän kumppaneille mahdollisuus tehdä hyvää tietoturvaliiketoimintaa. Kuinka he saa kaikki omat asiakkaansa ottamaan tietoturvapalvelun ja kuinka silloin heille strategista arvoa. Joillekin se strateginen arvo voi olla asiakaspidon parantaminen, joillekin se voi olla lisäkate, joillekin se voi olla se, että heidän niin kuin brändilupauksen osana on esimerkiksi luotettavuus, niin voiko tietoturvapalvelu lisätä vielä sitä niin kuin brändin vahvuutta siinä, että he levittää sitä luotettavuutta. Sen sijaan, että tietoturva olisi taktinen palvelu, sillä on vähäinen vaikutus esimerkiksi taloudellisesti yritystoimintaan ja hitaasti arvoa tuottava. Eli nämä on niin kuin niitä ongelmia, mitä sekä kuluttajat että kumppanit tuolla kokee. No, meidän visio siitä parhaasta tietoturvakokemuksesta on olla luotettava kumppani kuluttajille, me sanotaan englannin kielellä, että trusted companion. Me ollaan se luotettu hahmo kuluttajille, kun he internetissä on, ja siinä me halutaan antaa kokonaisvaltaista suojausta.
me halutaan, että se kokemus on tilanteeseen sovitettu ja personoitu, ja me halutaan, että se on mahdollistava, joka tarkoittaa sitä, että kerrotaan ihmisille, että kuinka voisi toimia vielä paremmin, ja myös niin kuin ne henkilöt, jotka haluaa ymmärtää vähän enemmän, että mitä uhkia tuolla on, heille niistä kerrotaan. Sitten taas kumppaneiden puolesta, niin me halutaan ehdottomasti tuottaa heille parempia tuloksia. Mikä se heidän tuloksensa sitten onkin? Että onko se myyntikate, onko se asiakasmäärä, onko se asiakaspito, niin me halutaan tuottaa heille niitä konkreettisia tuloksia. Ei vain antaa tietoturvatuotteita heidän hyllylle odottamaan, että joku niitä ostaa. Me halutaan tehdä tätä joustavasti, eli esimerkiksi sen suhteen, että kuinka he haluaa arvottaa sitä palvelua, pistääkö he sen jonkun heidän ydinpalvelun osaksi vai laskuttaako he siitä erikseen, minkälaisia kanavia he käyttää päästäkseen markkinoille, kuinka he käyttää omaa brändiään siinä palvelussa, eli haluuko he käyttää esimerkiksi F-Securen brändiä vai haluuko he käyttää vaikka Vodafonen brändiä viedessään sitä palvelua ulos. Tämä on meille aivan tyypillistä, ja sitten palvelukumppanuus on lähinnä sitä, että meillä on kokonainen hyvinkin laajamittainen tarjonta erityyppisiä liiketoiminnan tukitoimintoja, joilla me tavallaan laajennetaan se meidän kumppanin myyntikyvykkyyttä, markkinointikyvykkyyttä, tuotekyvykkyyttä, kompetenssikyvykkyyttä, joilla me mahdollistetaan nimenomaan se, että he saavuttaa näitä liiketoiminnan tuloksia. Monet meidän kilpailijoista keskittyy toimittamaan tuotteen, olkaa hyvä, tehkää parhaanne. Meidän liiketoimintamalli on rakennettu hyvin paljon sen kumppanin menestyksen varmistamiseen. Ja en mene yksityiskohtiin, mutta totean, että tämä on aika paljon kiireisempi kalvo kuin viime vuonna. Eli me ollaan laajennettu meidän erilaisten palveluiden määrää, mitä me pystytään nyt kuluttajille tarjoamaan tietoturvan mielessä. Ja monet näistä asioista, mistä tässä näkyy, uudet asiat, on tullut meille tämän Lookout Lifein yritysoston myötä. Kuten meillä on nyt aivan toisen tasoinen salasanahallinta järjestelmä, meillä on tietomurtoraporttia, meillä on yksityisyyden suojassa täysin uuden tyyppisiä palveluita muun muassa. Me ollaan myös itse tuotu täysin uusia kyvykkyyksiä, kuten viestien suojaus, ostosten suojaus, että kun mennään niin kuin nettikauppoihin, niin me pystytään tarjoamaan nyt asiakkaille ohjausta siitä, että voitko luottaa tähän vai etkö voi. Eli meillä on hyvin laajamittainen suojaus, ja nyt huhtikuussa meillä tulee kokonaan uusi komponentti tämän meidän Total-sovelluksen osaksi. Tässä se on nyt käännetty Suomessa nimellä huijaussuojaus, niin siihen tulee koko ajan uusia kyvykkyyksiä, jotka tulee varmistamaan sen, että ihmiset on paremmin suojassa nettihuijauksilta, kuten pankkiasioinnissa, maksamisessa, deittailussa, viestinnässä, ostosten teossa. Sitten nämä painopistealueet tänä vuonna. Me halutaan luonnollisesti nopeuttaa meidän kannattavaa kasvua. Kuluttajasentimentti on jossain määrin viime kuukausina näyttänyt palautuneen vähän paremmalle tasolle, mutta on liian aikaista vetää vielä merkittäviä johtopäätöksiä. Tämä vuosi tulee olemaan esimerkiksi kysynnän suhteen olennaisesti parempi. Pientä parempaa viriämistä on merkeissä, mutta me pyritään silti draivaamaan tätä tai viemään eteenpäin kannattavaa kasvua. Ja meillä on kasvuinvestointeja, mitä me luonnollisesti halutaan myös rahoittaa, niistä hetken päästä lisää. Me ollaan toteuttamassa nyt hyvin systemaattisesti sitä erinomaista kuluttajan ja kumppanin tietoturvakokemusta kautta linjan, niin meidän näissä liiketoiminnan tukijärjestelmissä kumppanien suuntaan kuin itse kuluttajille näkyvässä palvelussa. Kolmas pointti tässä on se, että me panostetaan entistä enemmän tätä, mitä me aloitettiin jo viime vuoden loppupuolella, eli tämän kumppaniliiketoiminnan merkitys vaan korostuu entisestään, ja siellä nämä maailman suurimpien, erityisesti operaattoreiden, mutta myös muiden suurten palveluntarjoajien palvelu, siihen panostaminen, joka vaatii luonnollisesti investointeja.
ne palvelusaatavuuden tasot, kumppanituen tasot ja sulautettujen tietojärjestelmien kehittäminen eteenpäin on isoja vaatimuksia näiltä suurilta toimijoilta. Ja viimeisenä niin tämä meidän suora liiketoiminta, joka on noin 20% liikevaihdosta, niin siellä me pyritään nimenomaan optimoimaan kannattavuutta ja asiakaspitoa. Se on fokuksena tällä hetkellä pikemminkin kuin esimerkiksi maksettu asiakashankinta. Mä voin todeta sen verran, että esimerkiksi Googlen ja Facebookin tämmöinen maksettu asiakashankinta ja mainonta on noussut hinnaltaan aivan merkittävästi sitten koronan alun, siis todella merkittävästi. Eli tämmöinen maksettu asiakashankinta on hyvinkin kallista nykyään. Sitten vastuullisuudesta. Tämä ESG, Environment, Social ja Governance -alue on nousemassa nyt vuonna 2024 aivan uuteen merkitykseen. EU-regulaatio on aiheuttanut siinä paljon uusia vaatimuksia yrityksille, niin myös meihin. Meidän keskeinen rooli maailmassa on tuoda tietoturvaa digitaalisille palveluiden käyttäjille. Tämä on niin kuin suurin asia, mikä me koetaan meidän yrityksen tarkoituksena kohti ESG-tavoitteita. Se on se suurin. Ja siinä kohtaa tämä ensimmäinen digitaalisten hetkien suojaaminen on tärkeämpää tavallaan kuin mikään muu. Siinä me pystytään tekemään suurin ero. Toinen on tietysti se, että me halutaan olla hyvinkin vastuullinen liiketoiminta. Me halutaan niin kuin hyviä käytäntöjä, me haluamme tarjota palveluita niin, että tietoturva on erittäin korkealla, me halutaan kaikin puolin toimia moitteettomasti yhtiönä parhaiden käytäntöjen mukaisesti. Työntekijäkokemus on meille erittäin tärkeä, ei pelkästään ESG:n takia, vaan sen takia, että taistelu hyvistä kompetensseista henkilöstöstä on kovaa, niin myös Suomessa ja meidän muilla markkinoilla, USA, Malesia, Intia, Slovakia muun muassa, joten tämä työntekijäkokemus on hyvin tärkeä. Palataan siihen hetken päästä. Nämä meidän prioriteetit on se, että EU-regulaatio on nyt määritellyt vastuullisuus niin kuin pelikentän, ja meidän pitää noudattaa sitä. Se on luonnollisesti asia, mitä me toteutetaan tämän vuoden aikana. Tämä läpinäkyvyys ja lisäarvo sidosryhmille, muun muassa meidän kumppanit vaatii meiltä vastuullisuutta ja sitten myös meidän sijoittajat vaatii meiltä vastuullisuutta. Ja tässä mielessä me halutaan lisätä läpinäkyvyyttä sijoittajien suuntaan ja me toimitaan muun muassa kansainvälisten arviointiyhtiöiden, kuten Quovadis kanssa, jotta me pystytään tarjoamaan vertailukelpoista dataa tällä puolella. Osaamisen kehittäminen, henkilöstön sitouttaminen, rekrytointi, kaikessa mielessä hyvin keskeinen asia. Meillä on tällä hetkellä hyvin hallinnassa oleva henkilöstövaihtuvuus. Se on hyvällä tasolla ja me halutaan pitää se sellaisena, mutta tuolla niin kuin osaamisen kehittämisen ja rekrytoinnin puolella pystyy tekemään tosi paljon siinä, että monimuotoisuus toteutuu. Eli rekrytoinnin pitää olla monimuotoisuutta, jotta ajan kuluessa sieltä nousee monimuotoisempia ihmisiä myös yrityksen päällikköjä ja johtotasolle. Eli tuo on hyvin tärkeä alue meille, missä me halutaan noudattaa monimuotoisuutta. Ja sitten tämä viimeinen asia on se, että meillä on suuri ilo siitä, että noin kuukausi puolitoista sitten tällainen pohjoismainen arviointi johti siihen, että meidän diversity, equity ja inclusion mielessä meidät rankattiin näistä midcap-yhtiöistä Nasdaqissa täällä Helsingissä kolmanneksi parhaaksi monimuotoisuusyhtiönä. Hyvin tärkeä saavutus, joka todistaa sitä, että me ollaan panostettu oikean tyyppisiin asioihin tällä puolella. Sitten muutama sana liikevaihdosta, kannattavuudesta. Nämä on asioita, jotka luonnollisesti löytyy jo meidän osavuosikatsauksesta, joka pidettiin helmikuussa. Eli nämä ei sinällään ole uutta tietoa, mutta liikevaihto siis 17,4% kasvussa, luku 130,4 jäi meidän omasta tavoitteesta. Meidän kanavakohtainen liikevaihto ei muuttunut prosentuaalisesti lainkaan vuodesta 2022 käytännössä.
noin 80-20 kumppanikanavan eduksi. Ja sitten oikaistu EBITDA tosiaan miljoona määrissä nousi noin 700 000, eli se oli 44,6 miljoonaa, prosentuaalisesti laski merkittäviä investointeja itsenäistymiseen ja kasvulähtöihin. Sitten jos katsoo bruttokatetta, meidän bruttokate oli jossain määrin parempi kuin Lookout Lifein, se on sitä kautta vähän pudonnut. Samaten kun me ollaan siirrytty erillisten tuotteiden myymisestä tämän totaalin myymiseen, siellä on tuotekomponentteja kuten VPN, jossa meidän tuotantokulu on jossain määrin korkeampi kuin jossain muissa. Me ollaan myyty enemmän nyt tuotteita, joissa on aidompaa tuotantokulua kuin aikaisemmin. Eli jossain määrin bruttokate on laskenut, mutta on edelleen vahvalla tasolla. Ja sitten oikaistu EBITDA, tämä vaihtelee kvartaaleittain hyvin merkittävästi, mutta se on sellaisella tasolla, josta me koetaan, että tämä on taso, mikä me pystytään pitämään ja tästä sitä parantamaan. Josta mä siirryn sitten meidän näkymiin. Eli kasvun suhteen, nämä on myös tietoja, mitä on jaettu aikaisemmin, eli kasvun suhteen liikevaihdollisesti, siis viime vuosi oli 130,4, meidän ohjaus nyt tälle vuodelle on 142-152 miljoonaa, ja sitten kannattavuuden suhteen, joka oli 44,6, niin meidän ohjaus on 48-54 miljoonaa euroa. Näkymien taustoja, jotka tässä on pikkubrändillä, en lähde yksityiskohtaisesti läpi lukemaan, mutta totean vaan sen, että lieviä merkkejä paremmasta markkinassa on, mutta tällä hetkellä täytyy vielä toimia varovaisuuden pohjalta eikä yltyä liikaan optimismiin. Meidän keskipitkän aikavälin taloudelliset tavoitteet on muuttumattomia. Nämä on samat kuin mistä on aikaisemmin puhuttu. Tässä oli kaikki, mistä mä halusin kertoa.